Hyvää päivää, ystävät. Tässä on Anne P. Kevyt mielestä. Oletko koskaan ajatellut, että ihmisyys on vähän kuin vierastalo, täynnä tulevia ja meneviä ja usein yllätyksellisiäkin vieraita? Vieraita, jotka heijastelee meidän omia ajatuksia, tunteita, tuntemuksia ja näihin liittyviä haasteita. Kysymys kuuluukin, miten luoda kevyt mieltä elämän haasteellisiin kokemuksiin? Kohtaamisia vierastalossa meditaatio auttaa arvostamaan haasteita opettajina, jotka voivat avartaa elämääsi, itseäsi. Siitä siis seuraavassa enemmän. Eli kohtaamisia vierastalossa meditaatio. Ole hyvä. Asetu mukavaan asentoon. Sulje silmäsi ja hengitä syvään. Anna kehosi ja mielesi rauhoittua hetkeksi. Tunne, kuinka jokainen hengenveto saattaa sinua nyt hetkeen, aina vain syvemmin. Kuvittele olevasi talo, jossa on monia huoneita ja avoin ovi. Tämä talo edustaa sinua ja elämäsi matkaa. Joka aamu uusi päivä tuo mukanaan uusia vieraita. Iloja, suruja, pettymyksiä ja oivalluksia. Jokainen vieras tuo mukanaan mahdollisuuden oppia ja kasvaa ja laajentua. Kuvittele nyt, kuinka erilaiset tunteet ja tilanteet astuvat taloosi. Näe ensin ilo astumassa sisään, tuoden valoa ja lämpöä. Koe se kehossasi. Tunne se mielessäsi. Sitten kuvittele, kuinka masennus saapuu. Tuo mukanaan raskauden ja haastaa sinua kohtaamaan sen. Miltä masennus sinun kehossasi tuntuu? Ehkä raskaudelta, ehkä hitaudelta, voimattomuudelta. Miltä se sinusta tuntuu kehossasi? Minkälaisia tunteita, muita tunteita siihen liittyy? Minkälaisia ajatuksia masennus herättää? Entä sitten erilaiset ilkeyden tai pimeyden kokemukset, ajatukset? Miltä ne tuntuvat? Nekin sinun on kohdattava rohkeasti. Toivota jokainen vieras tervetulleeksi. Vaikka jotkut vieraat, kuten suru tai häpeä varsinkin, saattavat tuntua vaikeilta ja saattavat tehdä elämästä arvottoman oloista.
Ymmärrä kuitenkin, että jokainen vieras, jokainen tunne on tärkeä. Näiden haastavien tunteiden vastaanottaminen puhdistaa sinua, laajentaa sinua, luo tietoisuutta. Tämä avartuminen, tietoisuuden lisääntyminen mahdollistaa uuden tilan syntymisen ilolle ja oivalluksille ja inspiraatiolle ja luovuudelle. Kuvittele, kuinka kohtaat jokaisen haastavan vieraan ovella nauraen. Nauru ei vähättele kokemustasi, vaan muistuttaa sinua siitä, että voit ottaa vastaan mitä tahansa keveydellä ja rohkeudella. Ymmärtäen, että elämään kuuluu monenlaisia haasteita. Hengitä syvään ja anna itsellesi myös lupa tuntea kiitollisuutta jokaista vierasta kohtaan. Jokainen on opas, joka on lähetetty sinulle opettamaan ja ohjaamaan sinua elämäsi poluilla.